Kesäkuun 4. päivä. Siitepölyä ilmassa ja haituvia harvinaisen tyhjät tenniskentät. Koulut on loppu. Linnut laulaa, luontopolut kutsuu. Mutta arvoisat vanhemmat, edullista kesätennistä tarjolla kesäaikaan sopimuksen mukaan. Hakusanalla TU38 tennis. Löytyy Google-haulla. Ei muuta kuin oikein hyvää päivänjatkoa. Tämän päivän tennistarjonta sujuu linnunlaulun tahdissa. Ja asiasta tiedottaen, että muistakaa, tenniskentät ovat käytössä ja nyt ei ole sadepäivä. Ottakaa yhteyttä.